sen turvavälin kanssa tuo edessä olevaan autoon. Nyt katsot tonne kauas, me ollaan menossa Saunalahden suuntaan, eli 3. liittymästä ulos. Ja nyt se näyttäisi siltä, että siellä olisi 2 kaistaa tulossa, eli nyt ryhmittäydyt sinne Saunalahteen vievälle kaistalle. Tiputat vielä lisää nopeutta. Ja kattelet sinne etäälle, missä kohta olisi hyvä kohta liittyä sinne liikenteeseen. Eli 3. ulos. Ja meillä on etuajo-oikeus, sit Ilkko tonne lasuriin. Ja oikealle anteeksi mennään ulos liikenneympyrästä. Ihan rauhassa, ettei tarvitse etäillä yhtään. Täällä on ennenkin 30 rajoitus. Seuraavassa liikenneympyrässä tehdään U-käännös, eli mennään takaisin joka tokaa 3/4 ulos. Ja nyt kun ollaan liikenneympyrässä, niin meillä on etuajo-oikeus, eli muut väistää. Tää antaa meille kulkurauhan. Siellä on jalankulkijat, päästään jalankulkijat ylitte. Ja nyt me ollaan menossa ensimmäisestä liittymästä ulos. Eli tässä vaiheessa voit laittaa jo sen vilkun päälle. Oikealle. Katsotaan ensin just jalankulkijat tässä. Ja nyt tässä on 2 kaistaa. Niin otat tän oikeanpuolimmaisen kaistan. Ja sitten vasta vaihdetaan se, kun ollaan päästy. Se on nyt toisella kaistalla, eli sä voit mennä. Sun kaistalla ei ole ketään tällä hetkellä. Huomaaks? Pysyt tässä oikealla kaistalla. Sitten vilkku vasempaa. Sitten liityt polkaisut. Hyvin katoit ton kuolleen kulman just vasemmalla. Eli sulkuviivoja ei yritetä missään kohtaa. Katsotaan just vaan tarkkaan. Tässä on onneksi uudet hyvät noi tiemerkinnät. Uusi asfaltti niin näkyy vielä. Useinhan käy niin, että liikenneympyrissä vähän kuluu ne maalaukset. Eli silloin ollaan vaan ton opastimien varassa. Sama juttu täällä, eli pidetään hyvä toi turvaväli. Siellä on myös busseja meidän riemuksi täällä liikenneympyrässä. Ja aika paljon trafiikkiä. Tässä on tosi vaan 1 kaista, eli ei ole semmoista isompaa haastetta. Kaikki kulkee sillä yhdellä ja samalla kaistalla. Liikenneympyrään mennessä ei tarvitse käyttää vilkkua tai suuntamerkkiä, mutta sitten kun olet poistumassa, niin siinä edellisen liittymän kohdalla voit laittaa sen vilkun niin ettei tule väärinkäsityksiä, mistä sä olet poistumassa. Ja nyt täytyisi olevan hyvä tila mennä. Ja tässä kohtaa voit laittaa vilkun, mennään seuraavasta ulos. Espoolahen suuntaan. Tosi hyvä. Ja sitten ihan rauhassa taas tässä on 50 rajoitus. Tällaisessa liikenneympyröiden, mikäköhän tää olisi nimeltään, helminauha, näitä riittää tässä tällä alueella. Vielä on 1 tuolta tulossa ja sieltä mennään Kivelahden suuntaan. Sä voit jo tässä vaiheessa ruveta etsiä sitä tietoa kun löydät. Tai näet noita opasteita, että missä kohtaa on se, tai mikä poistumisväylä on se Kivelahden suunta. Jos katsot nyt tonne kauas, niin sieltä näkee, että se on ikään kuin suoraan, eli toinen liittymä. Ja taas on aika paljon porukkaa liikenteessä. Eli mitä paremmin ihmiset osais käyttää sitä vilkkua suuntamerkkiä, sitä helpompi olisi kaikkien muiden ihmisten suunnitella sitä omaa menemistä. Eli käytä sitä suuntavilkkua sitten kun oot poistumassa. Eli tullaan 3 takaa. Kaikki ketkä on jo siellä liikenneympyrässä, niin niillä on etuajo-oikeus. Ja taas katselet sinne autojen taakse ja haet sitä sopivaa kohtaa liittyy. Hyvä. Ja sitten seuraavasta ulos, eli voit laittaa vilkun. Yes. Ja taas tullaan liikenneympyrä. Otetaan tää oikeanpuoleinen kaista Espoolahden keskuksen suuntaan. Tää on nyt kaista, josta pääsee jokaiseen kaikkiin mahdollisiin suuntiin. Me ollaan menossa toisesta liittymästä ulos, eli kierretään koko liikenneympyrä ja mennään tonne niin tästä katsottuna niin vasemmalle. Pysytään täällä ihan
oikeassa reunassa. Ja sitten liitetään tosta, poistutaan. Siellä on liikennevalot. Ja nyt on myös jalankulkijaliikennevalot. Kato tosi tarkkaan puoleen kulman tonne oikealle vilkaset, et sieltä ei tuu ketään. Hieno homma. Ja vielä yksi liikenneympyrä saadaan ajettua tuolta. Jatketaan tosta ikään kuin suoraan, eli toisesta liittymästä ulos. Se on 40 alue, joka päättyy nyt. Eli tässä on nyt 50. Tuolla edessä on taas pari bussia. Eli mennään toisesta liittymästä ulos ikään kuin suoraan ajettais. Katsele taas sinne kauas. Hidastat kunnolla nopeuden. Nämä bussithan blokkaa tosi hyvin sen näkyvyyden, ja myöskin toi liikenneympyrän keskusta on kauhean korkealla, joka estää sen näkyvyyden. Mennään toisesta ulos ja sitten käännetään tuolta mäessä käännytään vasemmalle liikennevaloista. Nyt sulla on vihreä valo, sä voit mennä, mutta katsot ensin jalankulkijat, kevyen liikenteen, ja jos sieltä joku ajaa suoraan, niin sä väistät, eiks vaan? Ei tuu ketään. Kato vaan se kuollut kulma.